Heipä hei, arvoisa videon katsoja. Nyt olisi puheenaiheena Linux yllättäen ja pakettimanagerit. Eli managerit, joiden tarkoituksena on toimia Linux-ohjelmien lähteenä, josta sä tavallaan lataat sun käyttämäsi ohjelmat. Siis mielellään lataat näitä kautta. Ja Linux-maailmassa on nyt ollut paljon sellaista liikehdintää, että oikeastaan halutaan eroa näistä distrojen omista pakettimanagereista, niin kuin Debian pohjaisessa on Deppi ja Red Hat pohjaisessa on sitten RPM ja niin edespäin. Ja nyt on tullut semmoisia, tai on ollut tietenkin jo pitkän aikaa, on ollut AppImage, on ollut Flatpak, Snappi ja tämmöisiä, näin, mitkä on tavallaan distro riippumatta omia pakettihallintoja tai hallitsemissovelluksia, josta ne ladataan ohjelmat ja mihin ne laitetaan. Ja mä oon ehkä vähän eri mieltä, tai oikeastaan aika paljonkin eri mieltä siitä, mihin tää liikehdintä on menossa. Eli mä en oo hirveä fani näiden ulkoisten tällaisten niin kuin universaalien pakettimanagerien kanssa. Mä en niitä panita sen takia, koska ne ei ole läheskään vielä niin valmiita kuin monet haluaa kuvitella. Ja jos ajatellaan vaikka Deppiä, kun mä käytän kuitenkin Debian pohjasi, mä käytän Ubuntua, mä käytän Debiania, niin tai siis Kubuntua tai Kde Neonia, niin Debian järjestelmä on vallan mainio. Se on nopea, se on tietenkin tuttu ja näin poispäin, mutta sitten on tällaisia flatbackkejä ja app-imitsejä, joiden ideana on sitten taas tavallaan niin kuin korvata ihan täysin se totuttu tapa, koska kehittäjät ennen kaikkea pitää näitä deppejä ja RPMiä ongelmallisena. Ja se on vähän hassua sinänsä, että kehittäjät kiinnittää siihen hirveämmin huomiota. Koska kehittäjät nyt valittaa sitä, että esimerkiksi ne haluaa tehdä flatbackin tai ne haluaa tehdä pelkästään apimitsin käyttäjälle, joka sitten niin kuin hakee nämä ohjelmat heidän kotisivuiltaan lähinnä tai jostain GitHubista ja muuta. Ja sitten ajaa esimerkiksi apimitsiin sillä tavalla. Ja periaatteessa mä ymmärrän apimitsin hyvän idean. Siinä mielessä, että siis ja muutenkin näiden ulkoisten universaalien pakettimanagereiden idean, koska onhan se kaunis ajatus, että meillä olisi Linuxissa tämmöinen yleinen varasto, mistä vaan haetaan, niin kuin kaikki distrot hakisi sieltä ne ohjelmat, mitä käyttäjä haluaa sitten asennuksen jälkeen asentaa. Mutta kun sitä ei vielä tueta. Monet käyttöjärjestelmät tai Linux-distrot ei tue näitä juttuja. Ja sitten on monia muitakin ongelmia, kuten se, että app-imitsi ja Flatpak kummatkin on ihan älyttömän isoja tiedostoja. Eli koska niiden idea on se, että ne tosiaankin toimii kaikissa distroissa automaattisesti, että sä vaan niin kuin asennat sen tai käynnistät sen tiedoston, jonka sä olet ladannut, esimerkiksi app-imitsissä vaan käydään hakemassa Windowsin tyyliin niin kuin exe-paketti, ja sitten se käynnistetään siitä, se ei integroidu siihen työpöytään. Eli sulla on kyllä se sovellus, nyt mä puhun app-imitsistä pelkästään, sulla on se sovellus siinä kyllä, mutta sä et löydä sitä sieltä sun sovellusvalikosta sit siitä sun käyttämästäsi käyttöliittymästä, vaan sun pitää aina mennä sinne tiedostoon, tai siihen, sun pitää tiedostoselaimella mennä siihen hakemistoon, johon sä oot sen tiedoston ladannut, ja sitten käynnistää se sieltä, tai sitten komentokehotteesta, tai miten sä ikinä haluat sen käynnistää, mut se ei automaattisesti löydä itseään sinne valikkoon. Ja mun mielestä se on aivan älyttömän suuri puute. Ja sitten sekään ei ole ainut, vaan sitten on myöskin se, että se ohjelma saattaa näyttää täysin erilaiselta. Eli kun sä käynnistät vaikka KDE Livestä, käynnistät siitä app-imitsin, niin se ei noudata sun työpöydän asetuksia, koska
se app-image itsessään ei voi tietää, millä sä ajat sitä. Sitä ei ole optimoitu erikseen vaikka KDElle tai Gnomeille tai näin poispäin. Se käyttää jotain oletusteemaa, joka siihen app-imageen itsessään on joskus asetettu, että tätä sitten käytetään, jos tällainen löytyy järjestelmästä. Ja se itse asiassa se ei edes sitä katso, että mikä löytyy järjestelmästä. Se käyttää vaan sitä, mikä siihen app-imageen on laitettu. Ja se just, että se rikkoo tavallaan työpöydän yhtenäisyyden, niin mun mielestä se on iso juttu, tämmöiset integraatio-ongelmat. Ja sitten se, että tosiaan se tiedostokoko on iso, koska siellä imitsissä on kaikki kirjastot, kaikki ne, mitä se ohjelma tarvitsee. Ja se toimii kyllä joo, se toimii silloin. Silloin taataan se, että se ohjelma toimii tavallaan just silleen, niin kuin sen kuuluu toimia. Mutta sitten ajatellaan vaikka jossakin multimedia-sovelluksessa, se joku VLC, mutta joku, mikä käyttää vaikka FFmpegtä, sovellusta, jolla sä pystyt purkaa ja tekemään videoita. Ja, ja siellä on joku tietty versio siinä app-imageissä itsessään tai Flatpakissa. Ja vaikka sulla olisi uudempi versio sun järjestelmään asennettu, vaikka mikä tukisi laitepohjaista purkua ynnä muuta tai pakkausta ynnä muuta, niin tämä Flatpakissa tai AppImageissa oleva tiedostoversio ei tue sitä. Eli sitten se ohjelma toimii hitaammin. Sillä ei ole mitään väliä, että vaikka se parempi versio löytyisi sieltä sun järjestelmästä jo, niin AppImage ei tue sitä. Se käyttää vaan niitä, se on ikään kuin, pieni oma käyttöjärjestelmä, mihin se käynnistetään. Ja siinä on sitten taas tämä turvaelementti, että ne on ihan jees siihen hommaan, että ne ajetaan siellä hiekkalaatikossa, sandboxissa, jos niin haluaa sanoa. Mutta mun mielestä nämä tällaiset asiat rikkoo niin paljon asioita siinä Linuxin työpöydällä, sille käyttäjälle näkyviä asioita, että mä en siksi voi näitä suositella. Ja mun mielestä on tosi ilkeätä kehittäjiltä se, että ne tarjoaa sit vaan tämmöisen niinku ajettavan app-imagen, missä sit niinku, mikä ei sitten taas kunnioita tavallaan sen käyttäjän omia asetuksia, omia juttuja, mitä sillä on järjestelmässä. Ja sitten on just tämä, että kun kehittäjät sanoo sitä, että ei ne halua tehdä niitä deppejä, RPMiä enää, että koska meillä on app-imageit ja meillä on Flatpakit ja Snapit ja tällaiset näin, että niitä on kiva sitten käyttää, kun se on helpompaa niille. No, Linuxin ideana, siis Linuxin, mä puhun yhteisöstä, on nimenomaan se, että me voidaan jakaa näitä töitä. Me ei isketä, me ei oletetakaan sitä, että sillä kehittäjällä, joka on sen alkuperäisen ohjelman tehnyt, että sen täytyisi tuottaa kaikki. Sen täytyisi tehdä ihan kaikki. Vaan sen kehittäjän pitäisi muistaa olla myöskin vähän niin kuin siihen päin, että hei yhteisö, tulkaa tekemään mulle debit, tulkaa tekemään mulle RPM:t, että niin kuin tehdään tätä hommaa yhdessä, mutta tuolla on muutamia semmoisia sovelluksia tällä hetkellä, jotka löytyy pelkästään app-imageille. Pelkästään app-imageille. Ja se koodi on, siis se koodi on tietenkin osa on saatavilla, se on open source ja näin poispäin, mutta sitä ei ole missään kerrottu, että mitä kirjastoja tämä sovellus tarvitsee, mitä ohjelmia tämä sovellus tarvitsee pyörittääkseen, että se toimii niin kuin, kun mä vaikka itse koodista käännän sen binääriksi, niin se ei välttämättä lähde, koska mulla ei ole mitään tietoa siitä, että mitä se tarvitsee ajakseen. Koska se on siellä app-imageissa, kun kehittäjä on ajatellut vaan sitä, että koska se on se, mä oon laittanut ne kaikki sinne app-imageen, niin käyttäjät ei muuta tarvitse. No, periaatteessa joo, mutta entä jos tulee just tämmöinen FFmpeg-juttu, että mä haluan käyttää vaikka devi-versio FFmpegstä, ja niin siinä on se hardware-tuki, niin mieluummin mä käytän sitä kuin sitä, mikä tulee sen app-imagen mukana, mutta nyt mulle ei periaatteessa anna tästä mahdollisuutta. App-image itsessään on aina read only. Sä voit kyllä joo muuttaa sen ja mennä sinne säätämään ja laittaa tiedostoja sinne, mutta se menee sitten säädöksi. Eikä niin kuin DP:ssä, RPM:ssä sitä säätöä käyttäjälle ei ole. Et niin kuin, sitä ei pidäkään olettaa kehittäjän, että hänen harteilleen pitää kaikki laittaa. Sitä varten se yhteisö on. Otetaan esimerkiksi Arch Linuxin. Siellä on Pacmani, siellä on Aurit, tämmöinen niin kuin,
käyttäjien tavallaan ylläpitämä universaali tämmönen paketti repositori, mistä voi hakea sit niinku erilaisia versioita samasta ohjelmasta vaikka. Niissä on aina tietenkin se riski, että ne ei välttämättä ihan just toimi, koska se on tehty tietylle versiolle tai jotain muuta vastaavaa. Mutta siis joka tapauksessa sä voit aina sieltä hakea ohjelman, testata sen toimiikse ynnä muuta, mutta siinä on niinku se idean kauneus, mikä Auris on justiin se, että se käyttäjä lähettää sitten niitä niin kuin hänen käyttämien ohjelmiaan, tekee niistä paketin, lähettää sen sinne Auriin ja sieltä sä löydät niin kuin ihan oikeastaan mitä tahansa, tosi vanhoja versioita ohjelmista, uusia versioita, dev-versioita. Siellä on ihan siis ohjelmasta kuin ohjelmasta melkein löytyy niin kuin joku versio, ellei kaikki versioita, että se on niin kuin niin mahtava systeemi. Ja se on sitten taas miinuspuolena tietenkin se, että se toimii vain Arts-järjestelmissä. Mutta onko se oikeasti ongelma, koska se toimii sielläkin. Se toimii sielläkin, eli niitä tehdään niitä paketteja sinne universumiin, piti sanoa ehkä enemmänkin, niin miksei se toimi sitten myöskin DP- ja RPM-maailmassa, että kyllä täälläkin on niitä käyttäjiä, jotka niistä ohjelmista tekee niitä versioita. Et kehittäjien täytyisi muistaa nyt vaan se, että muistakaa, että teillä on yhteisö tukena. Et miksi se menee näin, että sitten kun te teette sinne, julkaisette GitHubiin jonkun ohjelman, niin te jätätte jopa kertomatta sen, että mitä kirjastoja sä tarvitset tähän näin, kun sä ajat tätä näin tai käännät itse, koska ne turvautuu vaan siihen ajatukseen, että API-mitsissä on kaikki, että käyttäjät osaa hakea sen sieltä. Mutta sitten on just, me palataan tavallaan niinku näiden pakettimanagereiden kautta niin siihen Windows-maailmaan periaatteessa, että haetaan se yksi binaari netistä jostain, ja varsinkin API-maailmassa, ja ajetaan sitä sitten niin kuin ikään kuin natiivisti, vaikka se on semmoisessa niin kuin periaatteessa virtuaalikoneessa koko ajan, ja se on hitaampi tietenkin silloin, koska se perustaa itsensä vanhoihin kirjastoihin ja kaikkiin muuhunkin, että niin kuin mun mielestä se sotkee aivan liikaa tätä nykyistä järjestelmää, mikä meillä on sit näihin mitä ei ole siis näissä sisäänrakennetuissa pakettimanagereissa, koska ne on integroitu ihan täysin siihen järjestelmään, mitä se käyttäjä käyttää. Ja jos ajatellaan nyt vaikka, otetaan nyt esimerkiksi vielä sitten Canonicalin snappi. Ja se toimii, siis se lähti siitä, että se julkaistiin Ubuntussa. Ja sen ideana oli auttaa serveripuolella periaatteessa pienten skriptien levitystä. Jos mä nyt ihan oikein muistan, että siinä oli tämmöinen idea, niin kuin, että se auttaa nimenomaan ylläpitäjiä omien juttujensa levittämisessä. Mutta siitäkin sitten kehkeytyi 1-2 semmoinen, niin että käyttäjät, kun on ollut näissä container-viljetyksissään tuossa pari vuotta sitten, että kaikki piti olla niin hemmetin containeria ja kaikkea muuta, koska on niin tietoturvallista, niin snappi otettiin sitten tavallaan, sieltä vedettiin myös työpöydälle, ja se on mun mielestä ihan typerä juttu, koska snap on todettu todella hitaaksi, se ei tue todellakaan hyvin minkäännäköistä laitekiihdytystä missään sovelluksissaan, koska se ei vaan niinku, se, jos et sä ole konfannut sitä hyvin, niin se ei ensinnäkään välitä siitä, että voiko jotain laitekiihdyttää. Että se on niinku hölmö, että se vedettiin sellaisenaan työpöydälle, että näin me julkaistaan nykyään sovellukset. No, siitä vaan, asennus kestää 100 vuotta ja päivitykset menee läpi, jos se vaan menee siihen päivityspalvelimeen
että se ilmoittaa, että mä kutsun täältä nyt päivityksiä itselläni, se ei useinkaan mene, sieltä tulee aika paljon erroria, mitä mä oon viimeksi koittanut, ja se on aikamoista sotkua. Ja kun deppi on olemassa, niin miksi? Miksi? Deppi on ihan täydellinen. Totta kai me voitaisiin jotain APT-skriptiä vähän parantaa sillä tavoin, että se ensinnäkin cleanaisi automaattisesti asennetut sovellukset. Minkä takia sinne jätetään ne asennuspaketit jonnekin lojumaan? Koska varsinkin jos sä teet koko päivityksen, siis koko järjestelmälaajuisen päivityksen, että se päivittää kaikki ohjelmat, niin miksi ne jätetään niin kuin niitä deppaketteja olemaan oletuksena asennuksen jälkeen? Ehkä siksi joo, että se sieltä voi tulla jotain virheitä, mutta no joo, ehkä jossain hitaissa yhteyksissä siitä hyötyy, mutta jotain, sitä voi tietenkin parantaa aina. Ja se on vähän jäänytkin, että deppiä itsessään, eikä itse asiassa hirveästi RPM-mäkään ainakaan Red Hatin puolelta ole sinänsä päivitelty, mitä mä muistan, että se on pysynyt aika samana jo useamman vuoden. Mutta aina voidaan niitä kehittää paremmiksi, mutta kyllä mä oon sitä mieltä kuitenkin, että jokaisella distrolla pitää olla oikeus omaa pakettimanageria ja niitä kannattaa tukea. Et jos kehittäjät ei halua, niin muistaa sen, että monessa distrossa on laaja käyttäjäkunta ja niin sanottu yhteisö, niin kyllä ne sitten haluamansa ohjelman äkkiä depiksi joku siellä tekee, kun vaan kerrotaan se, että mitä tarvitaan, että tehdään se deppi. Kertokaa mitä kirjastoja se sovellus tarvitsee ja muuta, niin ne voidaan sitten kirjata siihen depin sisälle, että mitä muuta sen pitää ladata, jotta se ohjelma toimii. Tai mulla on tässä sen ihmeempää, tämä on mun mielipide vaan tästä näin, koska tuolla on aika hassua kyllä Microsoftin foorumilla oli tämmöiset keskustelut tuolla siitä uudesta etkestä, kun siinä oli puhetta, että siellä, että koska se Linuxille tulisi, niin siellä jotkut rupesivat keskustelemaan siitä, että millä pakettiformaatilla se kannattaisi julkaista sitten, kun se tulee. Sinnekin kirjoitin sitten tämän justiin, että niin kun suosittelen, että tekee saman kuin Skypeissa, eli ja uskon, että ne tekee saman, että siellä tulee deppi ja RPM ja sitten varmaan joku snap tulee myös siihen, että yksi tämmöinen ulkopuolinen pakettimanageri siihen otetaan messiin, mutta en usko, että sinänsä sieltä lähtee. No voi sieltä ehkä joku image siihen tulla, mutta en tiedä tuleeko Flatback, se olisi aika hurjaa jos tulisi, mutta mä en toivo sitä, koska mä en halua, että nämä tällaiset järjestelmät niin kuin laajenee yhtään. Meidän pitää pysyä noissa omissa, koska ne on integroitu niin hyvin. Mutta joo, ei siitä sen. Täältä.